Hei ja tervetuloa Vesistökunnostajan karttapalveluun. Vesistökunnostajan karttapalvelu on helppo tapa tutustua vesistökunnostuksiin ja ilmoittaa omista vesistökunnostustoimenpiteistä. Karttapalvelussa on eri osioita, joista löytyy kunnostustoimenpiteiden suunnitteluun liittyvää tausta-aineistoa, kunnostustoimenpiteiden tallennuslomake sekä työkalu, jolla voit laatia toteutettujen kunnostustoimenpiteiden yhteenvetoja haluamaltasi alueelta. Kurkataanpa nopeasti. Mitä ovat nämä karttapalvelun osiot? Tietoa kunnostussuunnittelun tueksi välilehdeltä löydät kunnostajan kartan. Vesistökunnostajan kartalle on koottu keskeistä suunnitteluun liittyvää taustatietoa. Ja sieltä pääset myös tutustumaan toteutettuihin tämän palvelun kautta tallennettuihin vesistökunnostustoimenpiteisiin. Vesistökunnostajan kartalla pystyt tarkastelemaan kohdevesistöön liittyvää suunnittelun tausta-aineistoa helposti. Karttaa pystyt zoomaamaan hiirellä, rullaamalla, plus-miinus, painikkeilla, mutta pystyt myös hakemaan tietyn kohteen haun kautta. Pystyt tarkentamaan kohteeseen ja sen jälkeen valitsemaan tarvitsemasi tausta-aineistot klikkaamalla valintaruutua. Voit tarkastella järven ekologista tilaa, alueella mahdollisesti olevia luonnonsuojelu- tai natura-alueita, pohjavesialueita. Sekä tarvittaessa, jos pohditaan esimerkiksi valuma-alueelle toteutettavia vesiensuojelurakenteita, pystyt hyödyntämään myös ilmakuvia eroosiomallin tietoja. Tai vaikkapa kiinteistörajoja. Vesistökunnostajan kartalla on käytössä myös luonnos uudesta valuma-aluejaosta. Kolmion takaa löytyy tarkemmat selitteet eri tasoille. Ja klikkaamalla tiettyä kohdetta kartalla saat myös esiin infoikkonan. Kun tiettyyn vesistöön kohdistuvia toimenpiteitä on toteutettu, pystyt tallentamaan kunnostustoimenpiteet sähköisen lomakkeen kautta. Karttaa pystyt jälleen zoomaamaan hiirellä tai plus-miinus-painikkeella, ja mahdollista on käyttää myös hakukenttää. Karttatasoista on mahdollista valita myös maastokartta. Kunnostustoimenpiteen paikka valitaan kartalle zoomaamalla karttaa lähemmäksi ja siirtämällä karttaa niin, että risti osoittaa tarkoittamaasi kohteeseen. Paikantamista voi helpottaa myös maastokartta. Kohteen löydettyäsi voit myös lukita sen. Toteuttamastasi kohteesta voit lisätä valokuvia, ilmoittaa kunnostustoimenpidetyypin. Kunnostuskohteen nimen, työn toteuttajan, rahoituksen, mahdollisen suunnittelijan sekä toimenpiteen ajankohdan
ja mahdollisen jatkumisen seuraavana vuonna. Lisäksi voit ilmoittaa lisätietoja kohteesta. Toteutuneita kunnostustoimenpiteitä pystyt tarkastelemaan yhteenvetotyökalun avulla. Yhteenvetotyökalussa on listana kaikki karttapalveluun tallennetut kohteet. Tässä tapauksessa vielä testikohteita, tarkemmat tiedot kustakin kohteesta, paikat kartalla, sekä kunnostustoimenpidetyyppi, toteuttaja, taso ja rahoituslähde esitetty diagrammeina. Kohteita voit myös suodattaa painamalla vasemmasta reunasta löytyvää nuolipainiketta. Saat esiin kohteeseen liittyviä ominaisuustietoja, joiden perusteella voit suodattaa esille kohteet, joita haluat tarkastella. Ominaisuuksia voi olla valittuna useampia tai yksi. Suodatusta voi tehdä kohteen nimen perusteella, toimenpidetyypin perusteella, toteuttajatason perusteella, etsiä vaikka paikallisesti toteutettuja hankkeita, rahoituslähteen mukaan tai alueittain, esimerkiksi ELY-keskuksen, päävesistöalueen, kalatalousalueen, maakunnan tai kunnan perusteella. Myös tiettynä aikana valmistuneita kohteita voit tarkastella kirjaamalla haluamasi ajankohdat valmistumisvuosikohtaan. Lisätietoa vesistökunnostustoiminnasta löytyy vesistökunnostusverkoston sivuilta. Valtakunnallinen vesistökunnostusverkosto yhdistää kaikkia Suomen vesistökunnostustoimijoita. Ja täältä löytyy myös tietoa alueellisista verkostotoimijoista sekä ajankohtaisista tapahtumista sekä paljon opetusmateriaalia. Karttapalvelun tekijät löytyvät myös karttapalvelusta. Karttapalvelu on toteutettu yhteistyössä osana verkostoilla tehavesien hoitoon hanketta, ja sen teknisestä toteutuksesta on vastannut Suomen ympäristökeskuksen tietokeskus.